ihan alkuun verrytelkää vähän, tehkää jotain. Mä jotenkin, mä huomaan, että mä oon ihan jumissa, kun mä istun, että kun seuraavaksi on niin kuin työntekijän jaksamisesta kyse tässä seuraavassa puheenvuorossa, niin mä ajattelin, että aloitellaan vähän jo nyt. Mä oon tehnyt slaidit sillä lailla, että mä kattelen täältä itseltäni kelloa, mutta mä oon ajatellut, että ne on vähän vajaat tähän puolen tuntia, eli kysykää, jos tulee jotain sellaista. Mä kyllä tuppaan höpöttämään paljon, eli voi olla, että mennään yli muutenkin, mutta keskeyttäkää ja kysykää, jos tosiaan tulee, eli ihan vapaasti. Mä tuun siis tosiaan Kallelan nuorista ja sieltä e-talo-hankkeesta, on siellä projektivastaavana ollut nyt, kohta 3 vuotta tulee täyteen, ja itse yhteisöpedagogia ja seksuaalineuvoja taustalta. Ja mä lähden tästä ihan lyhyesti ensin avaan, että mikä tämä e-talo ylipäänsä on, jos se on teille joillekin vieras. Tässä kohtaa saa ottaa kännykän ja katsoa e-talo.fi, jos siltä tuntuu, en pistä pahaksi. Ollaan siis Kallelan nuoret ry:n hanke, ja Kallelan nuoret ry on tuttu todennäköisesti eniten tyttöjen talo- ja poikien talotoiminnasta. Ja tyttöjen talotoiminta levittynyt, ja poikien talotoimintakin levittynyt ympäri Suomea, mutta meillä täällä on tyttöjen talo Helsingissä, Espoossa ja poikien talo tuolla Helsingissä. Ja me ollaan Rahiksen rahoittama hanke, tänä vuonna viimeinen vuosi, katsotaan miten jatkolle käy, mutta 10-28-vuotiaille nuorille ja nuorille aikuisille tarkoitettu tuki- ja neuvontapalvelu. Ja valtakunnallinen siksi, että vaikka me fyysisesti sijaitaan täällä Hämeentie 13 tyttöjen talon kanssa samoissa tiloissa, niin ollaan tosiaan auki ihan kaikille. Meidän toimintaperiaatteina on sukupuoli- ja kulttuurisensitiivinen kohtaava työote, ja työtiiminä meillä on mies- ja naistiimi, eli tällä hetkellä meillä on sellainen ihana tilanne, että meillä on tiimissä 3, eli 2 naista ja 1 mies, ihan siksi, että tyttöjen yhteydenottoja on enemmän kuin poikien, mutta katsotaan, miten jatkossa rahoituksesta paljon riippuu. Mutta aina ajatuksena, että mies ja nainen on, jotta sieltä löytyy tukea ja toteutuu tuo sukupuolisensitiivisyys. Toimitaan siis täysin verkossa. Meidän palveluja on kysymysvastauspalsta, 2-keskinen chat, ja sitten meidän sivulta löytyy teematietoa eri teemoista, mitä tuossa on lueteltu. Ja teemat muokkautuu aika paljon sen mukaan, miten nuorilta tulee palautetta. Esimerkiksi sateenkaaritila. Meillä on aikaisemmin ollut e-talossa ainoastaan oikeastaan niin kuin tyttöjen puoli ja poikien puoli, mutta sinne on lisätty sateenkaaritila sen takia, että nuorilta on tullut paljon yhteydenottoja sukupuoleen ja seksuaalisuuden moninaisuuteen liittyen, niin on lisätty sinne tietoa siitä. Ja sitten me pyritään osallistamaan nuoria videoiden ja muiden blogien ja muiden sisältötuottamisten kautta. Tuossa näkyy meidän tiimi, ja Juhan vasemmalla, sitten minä keskellä, Katri ja sitten Saara tuossa oikealla. Ja meidän koko semmoinen, sen lisäksi, että meillä on tämä sukupuolikulttuurisensitiivisyys kohtaava työote, niin meidän tapa tehdä töitä on hyvin sellainen, me joskus puhutaan vähän semmoista isosisko-isovelimäisyys tyyppisestä, ja mä käytän, tämä on hirveä sana, tämä valkotakkisuus, siksi se on tuolla lainausmerkissä, mutta tarkoitetaan sillä sitä, että me ei puhuta itsestämme ammattilaisina, me ei puhuta itsestämme suoraan työntekijöinä, vaan me puhutaan itsestämme toivottavasti helposti lähestyttävinä aikuisina, turvallisina aikuisina, joihin voi ottaa yhteyttä. Ja siihen liittyen me ollaan esimerkiksi omilla nimillä tehdään töitä, eli ei etusukunimellä, mä olen e-talon Katri, jona minut tunnetaan ennemmin kuin Katri Peräahona. Ja sitten tuossa meidän omat kasvot on niinkö mukana. Ja työtapoja, joista tässä niinkö käyn, jossa meillä tulee vastaan nämä seksuaalisen kaltoinkohtelun ja väkivallan teemat, niin on tuo chat- ja kysymysvastauspalsta. Teematiedoista löytyy tietoa tästä teemasta, mutta asiakkaat ottaa sitten yhteyttä näiden 2 toiminnan kautta. Ja chat, meillä on vakio chat, jossa nuoret saattaa yhteyttä, on keskiviikkoisin 6-8, ollut jo ihan alusta asti. Sen lisäksi on ollut aika ajoin maanantaisin 3-4. Ja sitten on sateenkaarichatti, ja para-aikaan juuri tällä hetkellä menossa sateenkaarichatti, joka on Hesetan kanssa yhteistyössä tehty. Ja meidän ajatuksena on se, että kun meihin nuori ottaa yhteyttä, niin me ei ohjata automaattisesti eteenpäin. Me ei olla mikään eteenpäin ohjaamisen palvelu, mutta me tiedetään rajat, missä me pystytään auttamaan ja missä me ei osata. Ihan meidän oman taustan ja oman ammatillisuuden ja muun kohdalla.
Meillä on kaikilla seksuaalineuvojen koulutus ja sitten on erilaisia nuorisoalan taustoja, mutta me ei olla lääkäreitä eikä terveydenhoitajia. Eli me ei esimerkiksi anneta tämän tyyppisissä teemoissa, tai ei pystytä ohjaamaan nuoria, se ei ole eettisesti tietenkään oikein. Eli tämmöisessä tilanteessa ohjataan eteenpäin, mutta muuten me pyritään ottamaan se nuori vastaan sillä teemalla, millä hän meille tulee ja sillä kysymyksellä, millä hän meille tulee. Ja annetaan se apu, mitä me pystytään. Jos meillä on, tulee nuori chatissa meille, meillä on se ihanuus, että meillä on siellä pääsääntöisesti aina mies- ja naistyöntekijä paikalla, niin meillä on esimerkiksi juuri näissä kaltoinkohtelun teemoissa ollut sellaisia tapauksia, jossa nuori on halunnut tietylle sukupuolen edustajalle puhua, koska kaltoinkohtelun tekijä on ollut toista sukupuolta. Eli me pystytään tarjoamaan nuorelle se mahdollisuus, hän saa itse valita, kenelle hän tuntee luontevalta puhua ja kertoa oman asiansa. Ja me ei virallisesti varata kenellekään, meidän tuo chat-aika on usein tuo 2 tuntia, jonka aikana me otetaan niin monta nuorta vastaan, kun sieltä tulee. Ja joskus nuoret joutuu hetken aikaa jonottaa, että he pääsee, mutta pääsääntöisesti pyritään ottamaan niin, että me otetaan, että nuori ei siellä kovin kauan joutuisi jonottaa. Mutta keskimäärin nuoret viettää meidän kanssa keskustellessa noin 45 minuuttia aikaa. Ja tarvittaessa, jos tuntuu, että joku asia jää kesken, niin varataan aika ja katsotaan sitten joku toinen aika, jolloin voidaan jatkaa teemoja. Tässä mä lyhyesti valaitin, että mistä teemoista meille tulee. Tänään puhutaan tästä seksuaalisen kaltoinkohtelun tematiikasta, mutta pääsääntöisesti tässä näkyy teemat, millä nuoret ottaa meihin yhteyttä. Ja paljon näkyy yhteiskunnan muutokset. Tahdonkamppajan myötä tuli paljon sukupuolen seksuaalisuuden moninaisuuden pohdintoja, mikä oli tietty aivan ihanaa. Ja sitten nyt taas maahanmuuton yhteydessä ja vihapuheen lisääntymisen yhteydessä niin näkyy selkeä turvattomuus nuorten yhteydenotoissa. Et paljon vaikuttaa tämän tyyppiset teemat. Me on aina ajateltu, että verkossa tapahtuva kohtaaminen ja kasvokkain tapahtuman kohtaaminen, niissä on hirveän paljon yhtäläisiä asioita. Tässä on aamupäivänä tullut hienosti esille se, just tämä, miten olla läsnä ja miten sanottaa sitä tai antaa sille toiselle tilaa ja aikaa sanottaa sitä omaa kokemusta. Ja me toimitaan ihan samoin periaattein. Tämä ei ole silleen mitään ydinfysiikkaa, kun se tapahtuu täällä verkossa. Mutta siinä on tiettyjä haasteita ja sitten taas myös niinkö mahdollisuuksia siinä työssä. Eli usein tämmöisessä työssä, etenkin tuolla meidän chat-työssä, niin se eteneminen on hirveän nopeaa. Nuoret nopeasti kertoo, mikä heitä vaivaa. Sen sijaan, että jollain vastaanotolla, jos nuori tulee esimerkiksi kasvokkaiseen tapaamiseen vaikka tyttöjen talolle, niin voi olla, että tyttöjen talolla sitä nuorta tavataan useamman kerran, ennen kuin päästään sinne sisälle, että mikä se hänen asiansa oikeastaan on ja mikä se hänen kipukohtansa siellä on. Kun taas meillä saattaa tulla ensimmäisessä lauseessa se nuori kertoo, että miksi hän on tullut, häntä kiusataan tai hänellä on joku kokemus tai muu. Samoin luottamus syntyy jotenkin yllättävän äkkiä siinä. Siinä puuttuu sellaiset tietyt, se nuori saa nuori tietää, että hän saa olla nimettömänä siellä, hänen ei tarvitse kertoa muuta kuin mitä hän kertoo, siinä on omat rajat, nuori voi olla jossain kännykän kanssa sängynurkassa tai kirjoitella meille bussissa tai milloin ikinä niin kuin tuntuu itsestä hyvältä, eikä niin, että istua pönötetään minä tässä ja nuori tuossa ja nyt kerro, nyt ollaan tässä ja tässä on nyt tämä, vaan saa jotenkin ottaa se oman tilan ja ajan. Tietty verkkopalvelut on hyvin saavutettavia. Tänä päivänä nuoret käyttää hyvin paljon verkkoa erilaisissa. Sitä käytetään ihan koulussa ja se on niin kuin semmoinen yhteydenpitokanava kavereihin ja muuhun. Se on tuttu ja semmoinen turvallinen tapa ottaa yhteyttä. On ihan tutkittu, että puhelimella soittaminen on monelle nuorelle tosi vieras tapa ottaa yhteyttä, koska kavereihinkin pidetään yhteyttä WhatsAppilla ja kerrotaan erilaisissa sosiaalisen median palveluissa, mitä kuuluu. Ja kaverit tietää sen niin kuin ennen kuin vanhemmat ja muut, koska se on kaikki siellä jotenkin hirveän auki. Ja meillä on myös se mahdollisuus, että me ei tiedetä siitä nuoresta juuri mitään. Me tiedetään vaan se, mitä hän kertoo. Me ei tiedetä, mitä hän näyttää. Me tiedetään hänen nimimerkkiä. Se nimimerkki voi kertoa meille jo aika paljon. Mutta me ei tiedetä mitään muuta. Eli me ei voida tehdä hirveästi mitään ennakko-oletuksia, vaan meidän täytyy ottaa se, mitä se nuori meille antaa. Ja se on joskus hirveän lohdullista, koska hirveän helposti tulee. Itsekin, kun olen tehnyt kasvokkaistyötä,
niin mä tiedän sen, miten helposti ne tulee sellaiset, että mä muodostan jonkun kuvan, että sulla on tommonen kello, sulla on sininen teepaita, okei, niin ja näin, ja sulla on tämmöinen tausta, sä oot tän ja tän ikäinen, ja se merkitsee mukaan jo jotain, vaikka se ei tämmöisessä tapauksessa merkitse, vaan tämmöisessä tilanteessa, kun nuori tulee, niin siinä pitäisi merkitä ainoastaan se nuoren kokemus ja mitä hän meille kertoo. Kaiken muu pitäisi olla ikään kuin semmoista taustahälinää. Nuorelle taas, mä oon saatu hirveästi palautetta siitä, että on hirveän helppo ilmaista kirjallisesti asioita. Monelle nuorelle se on se tapa, millä jotenkin tuntuu luontevalta ottaa yhteyttä. Saa rajoittaa itse sen, koska tulen, chatti tietty rajoittaa jotain, mutta esimerkiksi kysymys-vastauspalsta on auki aina. Sinne voi lähettää koska tahansa sen kysymyksen ja me pyritään vastaamaan viikon sisällä siihen kysymykseen, mutta sen tunteen saa ikään kuin purettua koska tahansa pois. Ja pyritään olemaan matalakynnyksisiä. Tämä on tietty se, että me ei koskaan voida tietää, miten kukakin nuori sen kokee sen meidän palvelun, mutta palautetta on saatu siitä, että kun me ollaan omilla kasvoilla esimerkiksi, niin häviää semmoinen tietty etäisyys, vaan että tuntuu jotenkin, että on helpompi avautua. Ja saavutettavuus. Meillä on nuoria, joilla on pelkoja. On pitkiä välimatkoja, ei pääse. Jos ajatellaan vaikka tuolta jostain Lapin puolelta, mistä on niin valtavat välimatkat, saattaa olla, että pääsee lähimmälle nuorisotyöntekijälle tai terveydenhuollon henkilölle tai muulle juttelemaan. Voi olla aikaisempia huonoja kokemuksia siitä, että ei ole tullut kuulluksi tai ei ole ehkä, sit kun on ollut se tilanne, että nyt mä oon tässä ja nyt mä saan puhua, niin ei olekaan ehkä saanut sanotuksi sitä, mitä on halunnut sanoa. Niin sitä kautta saavutettavuus verkkopalvelussa voi olla paremmin. Mutta samalla tulee aika suuria haasteita, tietenkin se, että meillä on rajallinen, mitä me voidaan verkkopalvelussa tehdä. Me ei voida aloittaa mitään terapiaprosesseja verkossa, se ei ole millään lailla oikein. Me pystytään kuuntelemaan, mikä tällä hetkellä on, ja miettiä yhdessä sen nuoren kanssa, että miten tästä mennään eteenpäin. Mulla on muutama keissi, mitkä mä näytän kohta, missä näette tästä käytännössä, että mitä mä tarkoitan. Me ei voida myöskään ohjata nuorta eteenpäin, ellei nuori itse sitä anna meille sitä lupaa. Me harvoin tiedetään, minkä ikäinen nuori on, eli me ei myöskään tiedetä, että vaikka siellä olisi kuinka graavitilanne tai muu, niin me ei voida esimerkiksi tehdä lastensuojeluilmoitusta tai rikosilmoitusta, jos se nuori ei itse kerro, minkä ikäinen se on. Niitä ei oteta meiltä vastaan, koska meillä ei ole riittävää tietoa. Eli eteenpäin ohjaaminen voi olla joskus tosi hankalaa, tai me ei tiedetä edes paikkakuntaa, mistä se nuori on. Niin silloin ollaan aika pitkälti sellaisen mututuntuman ja sellaisen, niin kuin, että se mennään oikeasti tosi nuoren ehdoilla ne tilanteet. Ja sitten se nonverbaalisen viestinnän puute, että joskus kun vaan haluaisi niin hymyillä, haluaisi vaan jotenkin osoittaa sen, että mä oon nyt tässä, kerro, niin se puuttuu. Me käytetään hymiöitä, me käytetään sydän, mitä niiden nimet on, kauhean bläkäri tuli nyt. Niin, mutta niille se semmoinen... Emoji, kiitoksia, ihana. Niin käytetään paljon niitä, ja ne on nuorille hirveän hyvä tapa... Niin kuin, jotenkin sanottaa heidänkin omia tunteita, kun välillä ei saa niin jotenkin ulos sitä, niin sitten siinä laitetaan joku emoji, mikä kuvaa just sitä tunnetta. Ja ne tuntuu olevan jotenkin semmoinen hirveän tärkeä. Sillä me tuodaan sitä lämpöä, mitä me ei voida tuoda sille, kun meiltä puuttuu se nonverba, tai siis puuttuu se tämä, että me oltaisiin tässä jotenkin läsnä. Mutta sitten haasteita on toki nuortenkin puolella. Tuntuu, että joillekin se kirjoittaminenkin voi olla hirveän hankalaa. On vaikea sanottaa niitä asioita, on vaikea kirjoittaa, että mikä tämä mun kokemus oikeasti on. Ja sitten toki saavutettavuudessa on, mä vihaan sanaa diginatiivi, mitä käytetään usein, koska ei kukaan tulee ulos tuolta kännykkä kädessä ja ajattelee, että tämä on nyt mun ja tämä on tässä aina, vaan nuortenkin täytyy opetella sitä käyttöä ja meidän aikuisten täytyy se käyttö opettaa. Ja kaikilla ei ole niitä laitteita, että kukaan ei todellakaan, se on hirveä, että oletetaan aina, että nuorilla on ja nuoret käyttää ja ne osaa ja näin, koska kaikilla ei sitä mahdollisuutta kuitenkaan ole. Tässä on kysymys, mikä meillä on tullut 19.11. nimimerkki Lukossa ja Riikki, 22-vuotias. Ahdistaa. Nuorta aikuista käytetty lapsena hyväksi. Hän on laittanut tämän kysymysvastauspalstalle meille. Ja tämä on se tieto, mitä meillä on. Siis tämä on se kysymys, mikä me on häneltä saatu, ja tämä on se, minkä tiedon varassa me lähdetään työskentelemään ja mietitään, että mitä nyt tehdään. Tässä on siis ihminen, joka on avun piirissä jo. Eli on kohdannut jonkun turvallisen aikuisen, jolle voisi kertoa, mutta ei saa sitä sanottua ulos syystä tai toisesta. Ja kun
kun me lähdetään työstää tällaista, niin meillä on hirveän jotenkin vahvana pyritään pitää se kohtaavuus siinä. Et ensin me mietitään, että mikä se nuoren tunne on, minkä takia se nuori on ottanut meihin yhteyttä, miksi se ei ole välttämättä kertonut sitä hänen tilannettaan jossain siellä, missä, että kun hän kerran on avun piirissä. Se on kaikista surullisinta, että joskus mekin ollaan kiireessä tehty sitä, että me ohjataan nuori eteenpäin, ajattelematta sitä, että siinä on syy. Kyllä jokainen nuori tietää, että hei, terkkarille voi mennä tai kuraattorille voi puhua, mutta siinä on syy, miksi se nuori on mennyt sinne puhumaan. Siinä on syy, miksi se tulee meille eikä ole mennyt suoraan johonkin toiseen palveluun. Eli aina pitäisi pysähtyä siihen, miksi tämä nuori on nyt tässä ja mikä se nuoren tunne on. Tässä on pelko, häpeä, ahdistus. Mitä jos ei oteta vakavasti tosissaan? Miten mä sanon, ihan yksinkertaisesti, mitä mä tämän asian sanon ääneen, että mitä mulle on tehty? Ja just nämä pelot, mitä aiemmin, mitä jos se toinen ei kestä? Mitä tässä niin kuin tapahtuu? Me ollaan lähdetty työstämään tämän vastauksen. Löydätte sieltä kyllä sieltä kysymysvastauspalstalta, mutta se on tosiaan julkinen, että sinne pääsee kuka vaan lukemaan. Nuori saa valita itse, haluaako hän, että se vastaus on, tai että se kysymys on julkinen vai ei. Ei, mutta pääsääntöisesti nuoret haluaa, että ne kysymykset tulee sinne palstalle. Me ollaan lähdetty liikkeelle siitä, että me ollaan ensin koitettu tuoda sitä lämpöä ihan sillä pahoittelemalla, että mitä on tapahtunut, että kenellekään ei pitäisi tapahtua näin. Ja kerrottu sille nuorelle, sanotettu sitä, että mikä on esimerkiksi masennuksen ja itsetuhoisuuden tunteiden linkki siihen kaltoinkohtelun kokemuksiin. Eli esimerkiksi todennäköisesti sillä henkilöllä, joka toivottavasti sillä henkilöllä, jonka kanssa tämä nuori on jo puhunut, on se sitten psykologi tai kuka tahansa, kenen kanssa hän on tätä asiaa käsitellyt, niin on toivottavasti itse tietoinen siitä, että täällä on ehkä taustalla jotakin, miksi tämä nuori on itsetuhoinen tai miksi hänellä on masennuksen oireita. Ja ehkä odottaa jopa, että se nuori itse kertoo siitä. Ja eli ollaan ikään kuin annettu lupa siihen, että saa puhua ja se työntekijä kestää kyllä. Normalisoitu, on luonnollista, että asian ääneen sanominen on vaikeaa. Ja sitten on tarjottu, meillä on E-talon sivulta löytyy etusivulta yläpalkista sellainen huolilomaketäppi, jonka takaa löytyy erilaisia lomakkeita, sähköisiä lomakkeita, jonka nuori voi täyttää siinä meidän sivulla ja sen jälkeen lähettää ne vastaukset omaan sähköpostiinsa. Ja siinä on, niitä on eri teemoja siellä. Tämä on hirveän vaikea selittää, että huolilomake, siellä on hienot ohjeistukset siellä sivulla, että voitte kyllä käydä katsomassa. Mutta ajatus on, että sen jälkeen, kun se nuori on lähettänyt ne hänen vastauksensa, siellä kysytään esimerkiksi, että vaikka minun on vaikea nukkua öisin, kyllä ei, rasti ruutuun ja tämän tyyppisiä kysymyksiä. Nuori on täyttänyt sen vastaukset, tulee hänen sähköpostiin, jonka jälkeen hän voi siitä omasta kännykästään näyttää suoraan sen, ne vastaukset sille aikuiselle, ilman että tarvitsee itse sanoa, että mulla on tämä ja tämä ja tämä. Ja siinä alussa on pieni selite sille työntekijälle, että hei, nuori on täyttänyt tämän täällä, ja käykää näitä asioita yhdessä läpi. Ja niin tämän tyyppisiä keinoja me käytetään verkossa, jolla me voidaan jotenkin pyrkiä helpottamaan sitä sanottamista, koska on hirveän helppo sanoa, että kerro, mutta se kertominen on se vaikeus. Ja sitten tule uudelleen, jos haluat. Kuullaan mielellään, miten sä voit, ja me ollaan täällä sinua varten. 28.11. joku aika tuon jälkeen tulee samalta nuorelta viesti, että hän on kertonut siellä missä avun piirissä, missä hän on ollut. Se oli tästä kiinni. Ja en tiedä, miten menee nyt. Emme tiedä. Toivottavasti ottaa joskus yhteyttä. Se on kurja, että tässä työssä harvoin kuulee, niin kuin varmaan osa teidänkään työstä harvoin kuulee, että miten nyt, miten tällä hetkellä menee, mutta toivottavasti menee paremmin. Toivottavasti siellä on osattu ottaa koppi tästä tilanteesta. Kun meille tulee nuoria, meillä tulee tosiaan todin monella teemalla, me ei olla profiloitu mihinkään tiettyyn teemaan, vaan meihin voi nuoret ottaa yhteyttä tosi monen eri teemaan liittyen. Ja jos mä tälleen karkeasti karikoin, niin niistä nuorista, joilla on jonkinlaisia kaltoinkohtelun kokemuksia taustalla, seksuaalisen kaltoinkohtelun kokemuksia taustalla, niin 90 tulee sillä niin semmoisella mamasentaa, mä enkä tiedä mikä mulla on, viiltelen, ärsyttää, ottaa päähän, mä en jaksa mennä kouluun, niin en syö, haluaisin tappaa itteni, tämän tyyppisillä. Ja 89 niin ajattelee, että se on se ongelma, tai se on niin se, että mulla on nyt vaan paha olla. Eikä osata jotenkin miettiä, että mistä se paha olla voisi ehkä johtua, onko siellä jotain siellä taustalla. Ja me on otettu sellainen tapa, että me kysytään aika suoraan nuorelta. Ja kun nuorelta kysyy suoraan, tämä on nyt ihan tämä oma mututuntuma meidän tapauksesta, kasvokkaisessa työssä tämä voi olla hyvin eri, en tiedä. Mutta 10/10 nuoresta kertoo,
siitä, että heillä on joku seksuaalinen kaltoinkohtelu taustalla, jonka jälkeen me päästään oikeastaan vasta silloin eteenpäin siinä tilanteessa. Meidän on turha lähteä miettimään, että sua masentaa, no mites nämä hengitysharjoitukset ja mindfulnessit ja niin kuin systeemit ja näin, kun se ydin on siellä. Meidän pitäisi päästä, että miksi sulla on paha olla. Ja se nuori ei itse niin kuin usein oikeasti ymmärrä, että näillä on joku linkitys. Voi olla, että se nimenomaan se kaltoinkohtelun kokemus lykätään tuonne ennenkin taustalle. Mä oon käsitellyt tämän, tämä on ihan ok, tämä ei vaikuta muuhun mihinkään. Saatikaan, jos on joku, mikä on tapahtunut aikaisemmin. Suurin osa meihin ottaneista, tai kun ottaa yhteyttä, on semmoisia, että siitä on ollut jo jonkun aikaa siitä tapahtuneesta. Että se ei ole niin kuin, että se tapahtui eilen, vaan se tapahtui 2 kuukautta, vuosi sitten, ja on ajateltu, että ollaan ihan ok. Se on uskomatonta, miten nuoret niin kuin selviää tilanteista ja ajattelee, että kaikki on ihan hyvin. Jos se joku ota sitä vastuuta heidän hyvinvoinnistaan ikään kuin pois ja sanoo, että sun ei tarvitse pitää huolta, että me pidetään ja me hoidetaan tämä asia, että katsotaan yhdessä asia eteenpäin. Mutta on ihanaa, että 10/10 kertoo, eli kun vaan me osataan kysyä. Tässä on 3 keissiä, jotka on meidän tosi elämän keissejä. Ja nämä nimet tässä on meidän työntekijöiden nimiä, eli Reetta ja Saara. Ja keissi 1 on sellainen, jossa meille tuli, tässä on nyt aikaa, mä katson reilu vuosi, meille tuli chattiin nuori, tai mä tiedän nuori, me tiedettiin, että sinne tuli henkilö nimimerkki Paska. Ja se oli ainoa, mitä me tiedettiin. Ja tämä henkilö alkoi tuottaa hirveän semmoista pahaa oloa siinä chatissa. Hirveän pitkään sellaista, että mun ei tarvitse olla olemassa, mä en ole minkään arvoinen ja miksi te mua täällä kuuntelette, ei teidän tarvii ja tää on ihan niin kuin turhaa ja mä oon vaan ihan paska. Ja sitä jatkettiin. Tämä nuori tuli keskiviikko toisensa jälkeen ja se oli sen 2 tuntia, 6-8. Se on hirveän kuormittavaa niin kuin sille nuorelle, koska hän 2 tuntia pyörii siinä tunnetilassa. Hän tuli tasan kello 6, eli hän on odottanut, että se chatti alkaa. Se on myös tosi kuormittavaa työntekijälle, kun me ei päästä eteenpäin siinä tilanteessa. Me nähdään vaan, että siellä on nuori, kello on tosi paha olla, mutta mitä me niinku tehdään? Ja siinä vellottiin jotenkin siinä paha olossa, kunnes sitten jossain kohti me mietittiin jo, että rajataanko me tätä jotenkin, että kun se alkoi olla semmoinen, että meidän työntekijäkin väsyi siihen tilanteeseen ja vähän jo jännitti ennen sitä chattitilannetta, että tuleeko tämä taas tämä nimimerkki. Ja silloin me huomataan itsessämme sen, että se empatia myös häviää, että tulee semmoinen turhauma. Ja se on luonnollista tietenkin ihmiselle, kun me ei edetä. Ja sitten tulee semmoinen olo, että onko siellä joku muu nuori, joka nyt oikeasti olisi valmis ottamaankin se avun vastaan, mutta me ei voida palvella, koska meillä on nyt tämä yksi tässä, joka jankkaa. Ja se on hirveä, kun tulee tämä tunne. Ja me ajateltiin, että rajataanko, me sanotaan, että nyt tämä riittää, että me ollaan liian monta, tai niin tarpeeksi monta kertaa tätä käyty läpi. Ja sanotettiin sille nuorelle, lähdettiin sanottaa, että meistä tuntuu, että tämä ei etene. Ja sitten meillä välähti. Mä en muista, mitä tapahtui. Istuttiinko me jossain koulutuksessa tai jossain, ja yhtäkkiä niin tuli sellainen aha-elämys, että ei hitto, että ollaanko meistä kysytty siltä nuorelta suoraan, ollaanko me otettu sitä vastuuta ja kysytty, että onko sun rajoja rikottu, onko sun jonkunlainen kaltoinkohtelu taustalla. Seuraavan kerran tuli sarva keskiviikko, me kysyttiin, nuori sanoi heti on. Ja me oltiin, että okei, no nyt päästään niin jotenkin asiaan. Ja me päästiin sen jälkeen asiaan ja päästiin käsittelemään sitä teemaa. Hänellä oli tosi niin kuin nuorena tapahtunut ja hän oli nyt jo, siis tiedetään, että täysi-ikäinen. Tai näin hän sanoi olevansa, eihän me tiedetä, mutta sanoi olevansa täysi-ikäinen. Ja puhe vaikutti siltä, että on kyllä niin kuin aikuisempi, mutta lapsuudessa tapahtunut jotain. Ja sitten opittiin ihan hirveästi me itse silleen, että jestas, että me oltaisiin voitu mennä tämän kanssa tosi metsään ja ehkä vähän aikaa jopa mentiin. Että onneksi se nuori oli sitkeä ja se jotenkin jakso olla siellä joka keskiviikko ja niin kestää myös sitä meidän jotenkin sitä vähän sellaista suunnattomuutta, että miten me nyt tässä mennään. Ja se keissi jatkui niin, että vaikka hän sen kertoi sen asian, niin silti siinä tietty vellottiin, ei se mihinkään hävinnyt se, että hän oli edelleen nimimerkillä paska, vaikka me monta kertaa sanottiin, että vaihda se nimimerkki, että tehdään jotain, niin kuin, jotain konkreettista. Me saatiin tietää hänen nimiä, me tietty kutsuttiin häntä sillä nimellä, ei sillä nimimerkillä, vaan sillä hänen nimellään. Ja kerrottiin, että meille on merkitystä, koska meille sinä et ole paska, vaan meille sinä olet tämä ja tämä henkilö. Ja lopulta me saatiin käännetty se asia niin, että me ei tiedetä, onko tämä henkilö pääkaupunkiseudulta, mutta hän on tällä hetkellä meidän Helsingin tyttöjen talon seksuaaliväkivaltatyöntekijän kanssa sähköpostiyhteydessä. Tämä ihan käytännössä siksi, että tämä työntekijä, kun hänen kanssaan työskenteli,
niin koki, että hänen ei enää osaaminen tähän riitä ja hän ei pysty tätä käsittelemään enempää. Että tavallaan siinä oli vellottu ehkä yhden työntekijän kanssa liian pitkään. Siirrettiin tämä, he on nyt ollut sähköpostiyhteydessä nyt sitten, onhan nyt ollut sitten varmaan jo pari kuukautta. Ja en tiedä, miten tarina päättyy. Se on vielä kesken. Saaralle tuli ihan tuossa joku aika sitten nuori, joka tuli just tällaisella hyvin itsetuhoisella tilanteella, viilteli ja jätti syömättä ja jotenkin semmoinen, että haluaa vaan itselleen pahaa ja jotenkin sellaista, haki semmoista kontrollia omaan elämään. Hänet kysyttiin suoraan ensimmäisen chatin aikana, että onko rajoja rikottu. Ja saman tien tuli, että kyllä. Ja jonka jälkeen päästiin heti käsittelemään sitä teemaa sen sijaan, että se nuori tulisi viikko toisen jälkeen sen pahanolon kanssa siihen. Ja tämä on ihan just tapahtunut, tämä on edelleen työalla tämä keissi. Tai he edelleen niin tapaavat, heillä on yksilötapaamisia chatissa. Ja sitten mun ehkä inhokkitapaus, joka kertoo siitä, että miten avuttomia me ikään kuin ollaan tällaisessa byrokratiaviidakossa ja muussa, jossa nuoret velloo asioidensa kanssa ja jossa pitäisi saada niin kuin apua silloin, kun sen uskaltaa ääneen sanoa, ja jos ei silloin saa, niin mitä sitten. Meillä oli nuori, joka otti yhteyttä. Hänellä oli hyvin siis itsetuhoisia ajatuksia ja sellainen, että en ole minkään arvoinen. Ja ei suoraan puhunut kaltoinkohtelusta, mutta että oli tämmöisiä samantyyppisiä teemoja käsitteli. Ja hän suostui, mä en kerronut mistä kaupungista tämä on, koska tämä oli mielestäni huonosti hoidettu. Me olemme kyllä antaneet tälle kaupungille palautetta tästä, että katsotaan mitä tapahtuu. Mutta asia meni niin, että nuori suostui, että hän ei itse uskaltanut ottaa yhteyttä paikalliseen tämmöiseen nuorisopolityyppiseen paikkaan. Ja me sovittiin, että okei, meidän työntekijä soittaa hänen puolestaan ja kysyy, että pystyykö hän jotenkin olemaan tässä välikäteenä ikään kuin tukena tässä asiassa. Meidän työntekijä soitti, unohdin, että mulla on tämä mikki. Työntekijä soitti tänne nuorisoasemalle ja oli niin ajatus, että hän kertoo, mikä tilanne on, mutta hän joutui ensin jonoon. Ihan niin kuin me joudutaan jonoon, kun me soitetaan johonkin tämmöiseen numeroon. Sitten sieltä tulee, että hänelle soitetaan takaisin. Okei, meidän työntekijä ei odottamaan, että hänelle soitetaan ehkä kohta takaisin. Tunti menee kaksi, työntekijälle soitetaan takaisin ja ajattelee, että nyt sieltä soitetaan. Sieltä kuuluu hissimusiikkia, ja jonka jälkeen puhelu menee poikki. Okei, meidän työntekijä ei lannistu, hän on aikuinen, hän on koulutettu, hän tietää, mitä tehdään. Hän soittaa uudelleen. Joutuu taas jonoon, saa soitamme sinulle takaisin ja onneksi sen jälkeen menee puoli tuntia hänelle soitetaan takaisin, hän pääsee vihdoin kertomaan, mistä on kyse. Meidän työntekijä oli turhautunut, mietittiin, että mitä jos tämä nuori, me oltaisiin sanottu, että hei, soita tänne numeroon, sieltä sä saat avun ja tuen, jos se nuori olisi soittanut. Nyt mä tämän sanon. Jono, hissimusiikki, tosi kiva. Ja sitten sieltä ei välttämättä kukaan soitakaan takaisin. Tai mitä jos se soittaa takaisin ja mä oon just silloin kavereiden kanssa menossa ulos. Mä en halua silloin enää puhua tästä. Uskallas mä mennä vessaan, jos se soittaa silloin. Mitä mun äiti on tuossa lähellä. Tämä on ihan hirveä tilanne. Ja mietin miettimään, että miten tämä voi olla tämmöinen, jos me ajatellaan, mikä se nuorten maailma on. Että miten ne nuoret kommunikoi keskenään, niin meidän peruspalvelut toimii tällä tasolla. Ja tämä ei ole varmaan siis, no aina asiat on jonkun vika, mutta mä en nyt sano silleen, että täällä on niin isot asiat kyseessä tavallaan semmoiset, että mitä pitäisi muuttaa, että me oltaisiin jotenkin ajan tasalla tämmöisissä tilanteissa. Mutta tässä tuli se, että meidän työntekijä meni siihen tilanteeseen, missä se nuori voisi olla. Ja me harvoin ollaan siinä tilanteessa. Me suunnitellaan palveluja niille nuorille tai aikuisille, mutta mitä kun me ollaan itse siinä tilanteessa kokeillaan, että toimiiko tämä juttu sitten kuitenkaan? No nyt ei ainakaan toiminut. Tilanne päättyi onneksi niin hyvin, että tämä nuoren kanssa oli sovittu sit uusi chattiaika. Nuori tuli sinne chattiin, meidän työntekijä kertoi, mitä tässä oli käynyt, ja kertoi, että hän ei voi tämän nuoren puolesta sinne ottaa yhteyttä, että nuoren pitää itse ottaa. Ja he teki niin, että he soitti sen chatin aikana, se nuori soitti sinne, ja meidän työntekijä oli siinä niin ikään kuin läsnä. Toki virtuaalisesti ihan toisella puolella Suomea voi olla, mutta kuitenkin siinä läsnä. Ja nuori pääsi sinne palveluihin nyt sitten loppujen lopuksi. Mutta ei tämän näin pitäisi mennä, vaan että nuoren pitäisi pystyä voida ottaa itse yhteyttä. Ja mä jäin sitten miettimään siihen,
tämä on mun viimeinen slaidi, jäin miettimään siihen, että miten me mahdollistetaan vai mahdollistetaanko se yhteydenottoa. Tämä nuori itse kysyi, että miksei siellä ole sähköpostia, miksi mä voi laittaa työntekijälle sähköpostia, että mä saisin jonkun tuntuman, että kuka siellä on siellä toisessa päässä, kenelle mä kerron näitä mun asioita, jonkun tuntuman, että mikälainen ihminen siellä toisella puolella on, ennen kuin hän oikeasti niin kuin joko A soittaa tai B, olisi se vaihtoehto, että sä voit kävellä suoraan sisälle. Hirveän rohkea täytyy olla, että kävelet suoraan sisälle. Ja tai se, että jos siellä olisi mahdollisuus jollain lailla muuten sähköisesti, vaikka chatin kautta tai WhatsAppissa tai missä tahansa laittaa työntekijälle joku tiedusteluviesti. Että kuka sä oot, uskallanko mä kertoa sulle mun asia. Tai se, että siellä olisi työntekijöiden tai työntekijän esittelyt, esimerkiksi just, että kuka jossain laitoksessa on se henkilö, kelle, kun mä ilmoitan, että mulla on vaikka seksuaalinen kaltoinkohtelu, taustalla, niin kuka on se henkilö, kuka ottaa mut vastaan? Mikä näköinen se on? Onko se nainen? Onko se mies? Onko se jotain muuta? Onko se niinku mun ikäinen? Onko se vanhempi? Ja mikä se nimi on? Ja jotta siihen tulisi joku semmoinen, me madallettaisiin ikään kuin sitä kynnystä siihen. Sitten mä ihan mielenkiinnosta kattelin sivuja, kun tein tätä slaidisarjaa. Ja muutenkin aina välillä katsellaan, kun nuorille etsii palveluita, niin eri organisaatioiden sivuja, ja en sano, meidän sivuissa on paljon kehitettävää, otan kyllä vastaan kaiken kuran ja muun, mutta jes, tässä on kylmiä sivuja olemassa, jossa se asia tuodaan esille, että näin on tapahtunut, toimin näin. Hirveän harvassa paikassa lukee, että mä oon pahoillani, että sulle ei olisi pitänyt tapahtua näin, näin ei pitäisi kenellekään tapahtua, ja se rohkaisua, että tästä selvitään, ja täällä on työntekijät sinua varten tulee. Niin niitä löytyy hankkeiden sivulta ja se on ihanaa, mutta hirveän harvan kaupungin tai kunnan terveyspalveluiden sivulla. Ja sitten sellaisen muutenkin, että mä annan taas lupaa nuorille puhua näistä teemoista. Mä naurattaa se, että Stokkalle kun mä menen, niin mä näen, että oikein ton ihmisen kanssa voi puhua ruotsia ja kiinaa ja anglosaksaa ja mitä tahansa, onko se kieli. Mutta joka tapauksessa, mutta meillä on sitten työntekijänä sellaiset. Mä en tiedä, miten se lukee tässä, että minulle saa puhua. Minä kestän. Joku semmoinen, että me ei tarvitse sanottaa sitä ääneen, vaan että se olisi jotenkin tässä. Sitten nuori näkee, että okei, toi tietää. Että tolle mä voin sanoa. Se ei mene rikki. Se on kuullut näitä asioita ennenkin. Tai se, että me järjestetään koululla tietoisku. Sinne menee se seksuaaliväkivalta työtä tekevä siinä kunnassa kertomaan, että se olen minä. Tältä minä näytän, tältä minä kuulostan. Tulkaa, jos teillä on jotain. Mutta se pieniä keinoja. Mä aina mietin, kun mä puhun jossain, mä haluaisin, että siitä jäisi jotain niin konkreettista käteen, niin mä toivon, että pohtikaa siellä omassa työyhteisössä, organisaatiossa, että miten te voitte, menkää sen nuoren ikään kuin asemaan hetkeksi, että miten te voitte niin helpottaa sitä yhteydenottoa vielä enemmän. Näin. Kiitos.